Joo, eli Tapani Turunen ja on nimiä ja tällä kertaa niin todellakin Valtiokonttorilta. Eli aika monen olen tavannut aikaisemmin niin vähän toisissa yhteyksissä ja itse jo kuvittelin, että maailma on valmis ja ainakin minun osaltani, mutta sitten nostaväkikin otettiin mukaan talkoisiin, että pari vuotta nyt tässä ollut Valtiokonttorilla ja vielä ensi vuoden ainakin jatkan. Ja siellä nimenomaan oksareikävuoro mulla on tämä hankintasanoma, eli tilauksesta toimitukseen osuus. Ja sitä kautta tämä Peppol tulee nyt niin kuin ajankohtaiseksi meille kaiken kaikkiaan. Mä otin tähän, niin kuin vaikka ohjelmassa oli vähän englanninkielinen otsakka, mutta mehän puhutaan Peppol viranomaistoiminnosta ja sitten osoitekyvykkyyshakemistosta. Ei kovinkaan paljon tästä hakemisto-osuudesta, koska verkkolaskuosoitteiston osalta, niin Samulian pitää täällä varmaan huomattavasti kattavamman asian, mutta niiltä osin, kun tangeeraa ja ajatellaan tällaista integraatioa, että ei meillä tule tällaisia päällekkäisiä asioita, niin niitä katetaan. Mutta lähdetään menemään, eli yrityksen digitaloushankkeessa, niin meillä on Valtiokonttorissa kaiken kaikkiaan vastuulla, niin nämä sähköiset, no viranomaiset puhuu tositteista, yritykset puhuu enemmänkin liiketoiminta-asiakirjoista ja niin edelleen, mutta nimenomaan se osa-alue on Valtiokonttorin vastuulla. Ja sitten niin tämähän on poikkihallinnollinen hanke sinällään, että siellä on patentti- ja rekisterihallitusta, veroa, DVVtä ja niin edelleen, ja useampia ministeriöitä mukana. Niin siellä sitten on huomattava määrä muutakin niin kuin osa-aluetta tuossa hankkeessa, viranomaisraportointia ja niin edelleen. Ja ei vähiten sitten DVVn kautta myöskin sitten EIDAS ja nämä vahvan tunnistamisen niin kuin menetelmä ja asiat. Mutta lähtökohtana niin tuli hyvin tuossa Minnankin esityksessä niin esiin se, että tässä hankkeessa meidän tarkoitus ainakin tämän Valtiokonttorissa ei ole tehdä suunnitelmia ja PowerPointteja, vaan käytäntöä ja viedä niitä asioita käytäntöön. Eli jos me emme saa niin kuin käytäntöä aikaiseksi, niin sitten se on hukkaan heitettyä aikaa ja jopa rahaa. Tämä on niin kuin se yksi niin kuin keskeinen periaate, mikä siellä on. Toinen on jo ihan tuossa hankkeen nimessä yritysten digitalous. Eli tämä ei ole julkishallinnon hanke, vaan tämä on yhteinen. Ja tässä kohtaa julkishallinto toimii, no mä oon itse käyttänyt ilmaisua niin kuin miinan tallaajana ja driverinä ja tavallaan luo sitä edellytyksiä yrityksille, jotta yritykset on mahdollisimman kilpailukykyisiä, niin tulevaisuutta ajatellen ja nimenomaan nyt sitten digitaalisten käytäntöjen ja menetelmien osalta. Eli me voidaan sanoa silleen, että tälle meidän maantieteelliselle sijainnille me ei voida mitään. Tässä me ollaan ja tänä päivänä me ollaan saaressa ihan käytännössäkin, kun toi naapuri tuolla itäpuolella niin toimii niin kuin toimii. Tässä suhteessa niin kuin silloin huomattava niin kuin mahdollisuus meille tulee, että hyvä on, että tämä kaupankäynti on kuitenkin kansainvälistä ja siinä liikutellaan ja tehdään asioita sangen paljon niin kuin erinäköisillä liiketoimintadokumenteilla, yhteydenpidolla ja niin poispäin. Ja siellä me voimme olla paljon tehokkaampia. Me voimme sitä kautta saada kilpailuetua. Tai ainakin sanotaan niin kuin kuroa kiinni sitä takamatkaa, joka meille niin kuin syntyy tästä meidän maantieteellisestä sijainnista. Julkishallintoon luodaan valmiudet näin sähköisten tositteiden käsittelyyn. Kuitista jo puhuttiin, verkkolaskutus on tuttua. Se on koko tunnettu, että me olemme verkkolaskufoorumin tilaisuudessa. Hankintasanamat on tuttua niille, jotka on 80-luvulta lähtien tehneet edifaktia isojen yritysten kesken, mutta sitten tällainen niin kuin samantyyppinen verkostomalli kuin ehkä verkkolaskutuksessa, niin myös sitten tänne hankintasanomiin, tilauksiin, tilausvahvistuksiin, toimitussanomiin, niin sitä käytäntöä meillä ei ole ollut. Ja nämä valmiudet on nyt
Meillä on niin kuin määritelty, valtio toteuttaa meille hanke käynnistyneessä omissa järjestelmissä niin ensi vuoden alusta. Silloin meillä on niin kuin budjettirahaa niin kuin tehdä niitä muutoksia sinne ja sitten sitä myöten niin otetaan käyttöön ja aletaan vaatimaan myös toimittajilta niin sähköistä tilaus- ja tilausvahvistuskäsittelyä niin ensimmäisen noin neljänneksen jälkeen 2024. Eli tässä kohtaa niin pyrimme olemaan edelläkävijä. Kuinka nopeasti me saamme sitten kuntasektoria ja muuta julkista sektoria mukaan jää nähtäväksi, mutta näyttää lupaavalta. Eli kyllä tässä kiinnostusta on hyvin laajasti olemassa. Ja ihan syystä, eli miksi ei, niin olisi. Pienten yritysten osallistuminen. Eli tämä on toinen sellainen erittäin kantava prinsiippi tässä koko hankkeessa, että pienet yritykset on pidettävä mukana. Eli vaikka me saisimme Peppolin aikaiseksi, vaikka me saataisiin sähköistettyä asioita, mutta pienet yritykset jää ulos, niin olemme jälleen epäonnistuneet. Eli tavalla taikka toisella niin me on varmistettava se, että pienet yritykset on mukana. Ja sitten on se, että kun me ajatellaan, jotkut täällä tietää mitä se oli vuonna 2000, kun verkkolaskutusta lähti viemään eteenpäin. Ei ollut malleja. Sen takia meillä on nämä meidän kansalliset ratkaisut. Mutta nyt kun ajatellaan tilaussanomia, tilausvahvistuksia, toimitussanomia, ei meidän tarvitse lähteä scratchista. Me ollaan tyhmiä, jos me lähdetään tavallaan rakentamaan jotain sellaista omaa spesifistä, vain Suomea kattavaa ratkaisua. Otetaan standardit käyttöön, sovelletaan tehokkaasti, hyödynnetään niitä ja saadaan sitä kautta vauhtia tuohon toimintaan. Ja mä voin taata sen, että noissa ratkaisuissa, niin kun me sovellamme niitä tehokkaasti, niin me olemme edelläkävijöitä. Vaikka me tiettyihin Peppo-asioihin lähdetään vähän myöhemmin. Toimenpiteet hyötyjen realisoimiseksi, eli mitä meillä on meneillään. Tiedotuskoulutus, tämä on yksi tilaisuus, mitä kiitos siitä, että voimme tätä tietoa jakaa kaikille osapuolille. Eli tässä on ollut oikeastaan sellainen matkalaukkusaarnaaja tehtävää, virtuaalista sellaista, ja se tulee vaan korostumaan nyt ajatellen ensi vuotta, saada sitä tietoa. Eli silloin kun itsestä tuntuu, että kyllä tässä nyt on tietoa jaettu, niin silloin ollaan ehkä hyvällä alulla. Sitä ei voi toistaa liikaa. Luodaan pienille yrityksille mahdollisuudet, tuosta puhuttiin. Edelleen keskitytään aluksi, eli fokusoidaan. Ja tässä kohtaa niin me ollaan sanottu, että fokus on tilauksesta toimitukseen. Eli se väli. Meillä on Suomessa sitten olemassa hankintajärjestelmät kilpailuttamiseen ja tarjouskäsittelyyn ja niin edelleen. Ei hajoteta voimia, vaan fokusoidaan. Huomioidaan suomalaisten käyttäjien tarpeet kansainvälisessä kehitystyössä, eli sitäkin me ollaan harjoiteltu tänä vuonna, eli me ollaan osallistuttu jo Peppolin niin kuin laajennetun tilausprosessin niin kuin määrittelyyn, saaneet sangen hyvin suomalaisten näkemykset sinne mukaan. Meillä on ollut sellainen sadan hengen niin mirroryhmä, joka on osallistunut osa informoituna, mutta sangen moni myös sanoisinko, että substanssimielessä niin tuoneet niitä omia toimialoja ja yritystarpeita sinne ja hyvä niin. Eli se viisaus ei synny missään julkishallinnon niin toimistossa tai jossain Peppolin orgaanissa, vaan kyllä se syntyy yrityksessä. Edelleen luodaan, mitähän me sanotaan tuolla, valmiudet valtiolle. Eli se on tietenkin se, mikä me voidaan itse hoitaa. Ja se valmius
työskentely on lähtenyt. Eli perästä kuuluu, mutta tota noin, niin valtio tulee ottamaan käyttöön ja tulee edellyttämään, että niitä sitten sovelletaan. Mutta ne on alas niin kuin kirjoitettu vähän tällaista niin kuin jopa kovia numeroita, eli ainahan täällä on numerista hyötyä. Tästä täytyy sanoa, että eihän pysty noita faktisesti vielä tänä päivänä kaikkea suinkaan verifioimaan. Eli kun ei ole sitä käytäntöä, laajaa massakäytäntöä, niin kuin monen suhden moneen verkostosta, tilausten ja tilaushallinnan ja katalogien käytössä, mutta me voidaan referoida, mitä me tiedetään verkkolaskusta, ja meillä on tiettyjä pistemäisiä tietoja, tuota suuruusluokkaa siellä puhutaan. Eli ihan merkittävistä hyödyistä. Meneillään olevia toimenpiteitä. Meillä on perustettu, eli Peppolin infrastruktuurin ylösajaminen, niin siinä on oikeastaan se viranomaisasia. Eli meillä on nyt tällainen niin sanottu kansallinen Peppol-viranomainen, joka on Valtiokonttori. Eli valtiovarainministeriö kesäkuussa tänä vuonna antoi määräyksen Valtiokonttorille, että perustakaa se ja liittykää Peppol-yhdistykseen. Ja heinäkuun alussa niin tämä tapahtui. Eli me olemme nyt jäseniä ja meillä on se status ja rooli. Myös ne velvoitteet sitten, ja me pyritään sitten niitä toteuttamaan. Meillä on meneillään tietomallikäsite sanastotyö käynnissä, eli siitä vähän myöhemmin lisää. Verkkolaskuosoitteista ja Peppol-hakemista integraatiomäärittely ja toteutus. Toivottavasti päästään hyvään vauhtiin tuossa ensi vuoden alkupuoliskolla. Siitäkin vähän lisää tässä mun esityksessä, ja sitten varmaan Samuli kertoo verkkolaskuosoitteistosta paljon enemmän. Yrityksen digitaloushankkeen tapahtumia. Kannattaa käydä tuolla hankkeen sivustolla, eli sieltä löytyy niin kuin meidän pidettyjä koulutusohjelmia, pidettyjä infotilaisuuksia, sieltä löytyy diat, sieltä löytyy blogia ja tota noin, niin hyödyntää sitä tietoa, mitä on olemassa. Meillä on sovelluspalvelun kilpailuneutraliteettiselvitys tehty, eli tämä koskee nyt nimenomaan niitä pieniä yrityksiä ja toimijoita, eli on selvitetty se, että jos ei muuten ole, niin, tai onko ylipäätänsä markkinatarjontaa pienille yrityksille osallistua hankintasanomien välitykseen niin Peppol-verkossa. Tässä kohtaa se tausta-ajatus on se, että me olemme sanoneet, että pienten yritysten palvelut on turvattava. Jos sitä ei ole ja se on kilpailuneutraliteetti mielessä niin kuin perusteltua, niin me järjestämme sen. Mutta paljon mieluummin me tietenkin julkisallinen toimijana nähdään, että markkina hoitaa sen ja palveluntarjoajat hoitaa sen. Voi olla, että tässä tulee jokin niin kuin vaihe ajattelu, että se pitää aloittaa esimerkiksi julkisallinnon vetoisena, mutta ei se ole niin kuin meidän perustehtävä, mutta tavallaan tai toisella niin pienet yritykset pidetään mukana. Et se on niin kuin periaate, josta ei lipsuta. Vaikuttavuusselvitys on tehty myös hankintasanomista ja niiden esittely on myös tuossa marraskuussa. Niin tuossa oli myös tuo 23.11. pidetään tällainen webinaari tuosta kilpailuneutraliteettiselvityksestä. Nämä on ihan avoimia. Tuolta hankkeen sivustoilta löytyy ne tapahtumat ja siellä voi ilmoittautua ja tulla kuuntelemaan ja esittämään kysymyksiä. Sähköistä hankintaisen webinaari pidetään 14. päivä joulukuuta. Eli me ollaan saanut puolen vuoden välein kerrottu niin kuin aika tiiviistä tunnin sessiot siitä, että mitä on tehty edellisenä puolen vuotena, mitä on tekeillä tulevana puolena vuotena ja annetaan sellainen niin kuin recap siitä tilanteesta. Koulutussuunnitelman laadinta, kaiken kaikkiaan, eli me puhutaan nyt hankkeesta. Hankkeella on alku ja loppu. Yrityksen digitaloushanke loppuu vuonna 2024 lopussa. Ja ei maailma silloin valmis ole. Et koulutustarvetta tulee olemaan paljon muuta tarvetta. Tässä tehdään niin kuin niitä perusrakenteita, joilla sitten jatkossa näitä asioita voidaan hoitaa. Linkit nykyisiin materiaaleihin, tuossa on muutamia
laitettu toi on sangen hyvä sivusto niin kuin tänä päivänä jo Peppolilla niin kuin, kansainvälisesti. Meillä on tarjotus niin myös Valtiokonttorin sivustolla niin kuin perustaa sitten tähän viranomaistoimintaan niin kuin Peppol-sivusto, jonne tulee paljon myös sitten käännettyä suomenkielistä materiaalia Peppolista ja niin poispäin. Plus kaikkea muuta, mitä tässä hankkeen yhteydessä synnytetään. Ja sitten meillä on tämä sähköpostiosoite, eli ja toki nämä tilaisuudet totta kai hihasta kiinni, että tunnette meitä, ihan vaan niin kuin reilusti kiinni, että mä haluan olla kuulolla, mä haluan saada infoa, mä haluan olla postituslistalla, mä haluan osallistua, niin kaikki on tervetulleet. Peppol E-Delivery Networkin tiedonvälitysprosessit, niin lyhyesti vain se, että kun me puhutaan Peppolista, niin se toimii nelikulman mallilla, ihan niin kuin verkkolaskuvälityskin. Eli siinä ei ole sinällään mitään uutta. Sillä on keskitetty osoitehakemisto, mistä voidaan niin kuin ratkaista niin kuin vastaanottaja-osoite. Ja sitten tällainen kyvykkyyshakemisto, jossa sitten kerrotaan niin kuin fyysinen osoite sille vastaanottajalle, plus se, että mitä sanomia ja mitä versioita se pystyy käsittelemään se vastaanottaja. Eli tämä ihan niin kuin nopeasti niin katsauksena tuohon e-delivery-verkostoon. Sanastotyöstä ja Suomi.fi yhteentoimivuusalustan hyödyntämisestä, niin mainitsin tuolla, että sanastotyötä tehdään. Ja se nyt tarkoittaa käytännössä ihan siis puhtaasti sitä, että me otetaan UPM-mallit, Peppolin tietomallit, ja paitsi että meillä on englanninkielinen terminologia, niin meillä on myös suomenkielinen terminologia. Meillä on siellä rajapintakuvaukset, jotka ohjelmistotalot voi esimerkiksi ladata valmiita rajapintoja XML-muodossa tai JSON-muodossa tai niin poispäin. Ja näitä nyt vielä sitten niin kuin työstetään niin erilaisissa workgroupeissa, että meillä on rakennusteollisuus, parasta aikaa keskustellaan myös kaupan keskusliikkeiden kanssa, että me saadaan niin kuin verifioitua se, että en mä sano, että tulee toimialakohtaisia sanastoja, ja toivottavasti ei tule, mutta että tulee sellaista sanastoa, joka sopii erilaiseen ja terminologiaan, joka sopii erilaiseen toimialaan. Eli tämä on niin kuin kaiken kaikkiaan, niin kuin, mitä mä sanoisin, niin siitä tulee kohta niin kuin vielä yksi huomautus lisää, niin ehkä mä jätän sen siihen, että kuinka merkittävä tämä on niin kuin loppukäyttäjien kannalta ja ohjelmistotalojen kannalta, että meillä tulee standardi käyttötapaa näihin sanomien sisältöihin. Elikkä tavoitteenahan tässä on se, että kun meillä on standardi tietomalli, niin voidaanko nämä käsitteet, termit ja käyttöliittymät tietyssä mielessä standardoja. En mä tarkoita tällä, että käyttöliittymä on samanlainen, mutta se, että jos me käsitellään samoja termejä, samoja käsitteitä, niin nyt jos menet sanomaan, että sun pitäisi laittaa siellä sun sovelluksessa, niin se Bayer Reference ID, niin kuin Finvoisen tai Teapsin mukaisesti, niin siinä ruudulla, että se tulee mulle oikein. Mitä se käyttäjä siellä sanoo? Se on ihan hoomoilainen, että mikä ihme Bayer. Mulla on vaan viitteenä ja viitteesi ja niin edelleen. Eli puhutaan ihan eri asiasta. Niin kuin, ei kohtaa vaikka puhut. Tietysti mielessä se on sama asia, mutta niin se on eri asia. Eli pystytäänkö me, kun meillä on standardit, tietomallit ja käsitteet ja termit, niin pystytäänkö me tekemään käyttöliittymää, joka on intuitiivinen? Jos mä osaan ajaa volkkaria, niin todennäköisesti mä osaan ajaa Toyotaa. Eli tästä vielä, niin kun, jos ottaisiin kevennyksenä, niin joitain vuosia sitten mulla oli oksareikävuoroni niin taloyhtiössä ja rivitaloyhtiössä, niin mä hoidin hiekatushiekan noudon. Ja meillä oli sitten kortti, joka piti rautakaupassa näyttää. Ja mä olin tässä hakemassa sieltä, niin kun se oli varmaan ensimmäisiä kertoja silloin, niin
siellä oli sitten niin nuori nainen kassalla, joka katsoi kortin ja että hiekkaa menee. Sitten se katsoi, mitä hänen pitää täyttää siinä sovelluksessa, niin kuin siihen ruudulle. Se sanoi mulle, että merkki. Mä olin niin kuin, että mielenkiintoista. Että se, nainen tapitti minua tiukasti, että sano nyt vastaa, merkki. Ja mä en yhtään tajunnut, että mistä on kyse. Sitten nostin oikean käden ja sanoin, ukko. Hän oli vähän aikaa niin kuin vakavana ja sitten purskatti nauru ja sanoi sitä, että ei enkään tiedä, mikä tämä merkki on. Mutta se oli varmaan ihan hyödyllinen ja tärkeä asia siinä sovelluksessa. Ja mä sen verran niin se oli kiinnostava, että sitten selvitin sen. Ja se oli tällainen työpiste tai toimipaikka tai minne niin se tavara meni. Mutta se oli siinä käyttöliittymässä, se oli merkki. Jos näistä päästään niin kuin eroon, niin ollaan aika pitkällä. No sitten ihan verkkolaskuosoitteisto ja tämän Peppol hakemiston integraatiosta. Eli me ollaan tehty tällaista määrittely- ja suunnittelutyötä. Ja tässä olisi niin kuin kaikki edellytykset niin kuin siihen, että me päästään sellaiseen rakenteeseen loppukäyttäjien ja palveluntarjoajien näkökulmasta, että meillä ei ole erillisiä hakemistoja, vaan itse asiassa niin paljon rikkaampi näkymä niin loppukäyttäjien käyttäjien palveluihin ja kyvykkyyksiin kuin tänä päivänä. Ei pelkkiä verkkolaskuosoitteista, eikä pelkkiä niin kuin peppolosoitteita, vaan näin yhdistelmä. Ja tätä niin kuin työtä nyt tehdään vielä tässä. Meillä on vielä pari pikkujuttua niin kuin yhdessä mietittävänä kustannuksiin liittyen ja vai mitä oilia ja jotain muuta. Mutta yhteinen etu on mun mielestä sangen selkeä. Ja näin se pitää tehdäkin, että ettei me niinku tavallaan tuoda jotain rinnakkaista, vaan että me hyödynnetään olemassa olevaa ja tehdään järkeviä juttuja. Katsos, mitähän mä nyt tein. Peppolin viranomaisen kansalliset vaatimukset, muutama asia siihen liittyen. Eli nyt ollaan niinku lähetetty ne ja todettu, että mennään nyt niin kuin näillä asioilla eteenpäin. Eli Y-tunnus on se osapuolitunniste, mitä suomalaisille organisaatioille käytetään. Ja katsotaan nyt, saadaanko me jossain vaiheessa niin kuin myös niin kuin näille Y-tunnuksettomille pienille toimijoille joku muu tunniste käyttöön. Mutta joka tapauksessa niin Y-tunnus on niin kuin se keskeinen avain. Ja myös se, että sitten se organisaation sähköinen osoite on OVT-tunnus. Ja noi skeme-ID:t, eli ne koodistotunnukset, niin on noin, mitkä on isokoodista haettu. Eli Valtiokonttori itse haki aikana tuon 0212 tuolle Y-tunnukselle. Eli se on ihan oikea Y-tunnus. Siis sellainen kuin Y-tunnus on. Ja sitten taas toi OVT-tunnus on se, missä on alussa se 0037 ja sitten niinku Y-tunnus ilman tavuviivaa tavuviivaa ja sitten mahdollisen traileri perässä ja sen koodi on sitten 0216. Meidän pitää varmaan tehdä niinku vähän muutoksia olemassa oleviin peppolosoitteisiin, mutta ei niitä ole vielä siellä niin kovin paljon. Että nyt se kannattaa tehdä, eikä sitten, kun niitä on 500 000 tai 1 000 000. Y-tunnukset pitää tarkistaa. No se on jo tänä päivänä teille ihan tuttua verkkolaskuosoitteidenkin osalta, että osapuolet pitää tunnistaa. Selvitään parhaillaan niin valtuuden tarkistamista, eli nythän niin kuin voidaan Suomi.fi:ssä niin kuin ollaan voitu jo tehdä tällainen puolesta valtuuden tarkastus, niin sehän olisi aika kätevä ottaa siihen, että tällä henkilöllä on oikeus edustaa tätä yritystä. Niin me saadaan sitä kautta myös sitten uskottavuus ja luotettavuus siihen. Suositellaan tuon turvapuolen tietosuojan osalta ISO 27001. Sertifiointaisen mukaista toimintaa.
Me hyväksytään toki myös sitten, tuossa kohtaa ihan se, että toimii esimerkiksi täyttää vahtivaatimukset tai jokin muu Traficomin hyväksymä vastaava menettely, mutta ei lähdetä siitä, että siellä on pakko olla sertifiointi per heti, mutta siihen suuntaan me haluamme, että se menee, jotta taas loppukäyttäjät niin uskoo siihen, että palveluntarjoajat on hoitaa hommansa hyvin. Elikkä kyllähän me näitä digiloikkiakin osataan tehdä ja mieluummin hypätään sitten yhdessä, koska kaikkihan me tässä hyödytään, kun toimitaan järkevästi. Kiitos. Kysymyksiä täällä. Sieltä heti. Pari kysymystä otetaan, sitten täytyy pitää taukoakin. Joo, sellaista kysyksin, että nyt nämä osoitteistohommat, niin tuleeko tähän osoitteistoon nyt vaan suomalaiset verkkolaskuosoitteet? Kun tämä Tiekin verkkolaskuosoitteisto ja ASEA yhdistetään. Mikään ei estä viemästä sinne muitakin. Ja sehän on palveluntarjoajan päätös. Koska maailmaa katsotaan Peppol osoitteistosta. Esimerkiksi niin palveluntarjoajan voi viedä sinne vaikkapa ruotsalaisen 0007 organisaatiotunnuksen ja sen osoitteen. Eli ei se rajaa sitä. Että ainut, mitä me tullaan niin vaatimaan, on se, että suomalaiset julkishallinnon toimijat, niin niiden OVT-osoitteet viedään tähän kansalliseen rekisteriin. Että se on vaade. No sitten toinen tähän osoitteeseen liittyvä, että nyt kun katsoo verkkolaskuosoitteistoa, niin siellä on perustettu verkkolaskuosoitteita ALV-tunnuksesta, on teknisiä IPANia. Nyt sanotaan, että kaikki pitää mennä OVT-tunnukseen, niin tarkoittaako sitä, että verkkolaskuosoitteet vaihtuu ja laskutusjärjestelmät ylläpitää? Se, mitä mä puhuin, on Peppol-osoitteet. Tuo oli Peppolin kansalliset vaatteet. Se, että verkkolaskuosoitteistossa sallitaan vielä kirjavuutta, niin se ei ole niin kuin tavallaan meidän käsissä, niin kuin Peppol viranomaisen tai Valtiokonttorin käsissä. Mutta toivottavasti jonkinnäköinen niin kuin konvergenssi tapahtuu. No Tapani, täällä on vielä chatissa kysymys, että onko Peppol-formaatilla tarkoitus korvata semanttinen verkkolaskutusformaatti? Tarkoittaa todennäköisesti E. Eurooppa-normia. Eihän semanttista mallia niin korvata mihinkään. Se on semanttinen malli. Ja Peppol on yksi ilmentymä sen semanttisen mallin toteutuksesta. Se Eurooppa-normin merkitys niin on äärimmäisen tärkeä jo lähtien ihan niin validoinneista. Eli jos mä otan jälleen kerran esimerkin niin valtiolta. Meillä tulee noin 25 000 ostolaskua viikossa. Me vaaditaan Euroopan normin mukaisia laskuja. Ei me oteta kantaa siinä, että se pitää olla Finvoicea tai se pitää olla Teapsia tai se pitää olla Peppol. Mutta se pitää olla Euroopan normin mukaista. Ja me saadaan tänä päivänä 55% Euroopan normin mukaisina. Ja ne on virheettömiä. Ne on virheettömiä, kun ne tulee meille. Voitte kuvitella, mitä se tarkoittaa niin meidän niin sitten käsittelyproseduurissa. Ja sitten jos haluatte, että ne mitä ne muut, ne 45, niistä on 60% virheellisiä. Tässä on niin se standardoinnin voima. Ja tietosisällön niin vakioinnin voima ja sen validoinnin voima. Loppupeleissä siis, että Euroopan normi, semanttinen malli on, ja Peppol on vain yksi sen ilmentymä, miten se on syntaksiin toteutettu. Kiitoksia, eiköhän tuolla pärjäänyt.